lopuksi juostaan sitten ihan tonne Peilureen saakka. Kiva testi. Terve! Ja tervetuloa uudelle videolle. Mä lähdin tässä tämmöiselle kevyelle kävelylenkille tänne metsään. Tämmönen metsässä kävelyhän on siis aivan parasta palauttavaa liikuntaa. Kun täällä on pehmeä alusta, ei tuu kovaa iskutusta ja epätasainen alusta, niin kroppa saa semmoista kevyyttä, monipuolista liikuntaa, liikettä ja nivelet saa hyvin sitä tämmöistä pehmeää liikettä, lähtee nivelissä nesteet kiertää. Tämän videon aiheena olisi toi tasotesti. Ja mä oon siis aikaisemmin käynyt, muistaakseni 4 kertaa, on käynyt tällaisessa juoksumattotestissä. Onko se nyt suora, maksimaalinen hapenoton testi, vai mikä se nyt on viralliselta nimeltään, mutta siinä siis juostaan yleensä 3 minuutin vauhtiblokkeja kiihtyvillä vauhdeilla. Ja jokaisen tämmöisen 3 minuutin jakson jälkeen mitataan verestä laktaattipitoisuus. Ja niissähän myöskin mitataan sitten hengityskaasut ja se kaasunvaihto. Eli maski naamalla juostaan. Sen testin avulla määritellään sitten erilaiset sukealueet, eli mitkä sykealueet on esimerkiksi peruskestävyysaluetta, peruskestävyys 1 ja 2, mikä on aerobinen kynnys, milloin rupeaa sitten laktaattia kertyy lihaksiin ja sitten määritellään vauhtikestävyysalueet, anaerobinen kynnys. Lopuksi juostaan sitten ihan tonne Peilureen saakka, eli otetaan sitten miehestä kaikki irti. Ja näähän on siis hirmu tärkeitä näiden alueiden määrittäminen harjoittelun kannalta, eli että sitten oikeasti tiedetään milloin juostaan tai milloin liikutaan peruskestävyysalueella ja milloin vauhtikestävyysalueella ja näin. Koska jos niitä ei tiedä itseltään niitä alueita, niin sitten se johtaa siihen, että ei myöskään pystytä harjoittelemaan silleen kuin pitäisi. Eli tehdään sitten vaan ihan mututuntumalta niitä harjoituksia, eli lähdetään tekemään peruskestävyyslenkki, mutta oikeasti ei tiedä, tehdäänkö peruskestävyyslenkki, jos ei tiedetä niitä sykealueita. Eli tämähän olisi kaiken tasoisilla liikkujilla olisi tärkeää tiedostaa, että mitkä ne omat sykealueet on. No tällä kertaa me toteutetaan vähän eri tavalla toi testi, eli
me mennään semmoisella pienellä porukalla nyt sitten juokseen Kuortaneen urheiluopiston halliin, sitä sisärataa. En tiedä onko se, todennäköisesti se on 200 metriä. En tiedä mikä se radan mitta on, mutta sitä juostaan ympäri kilometrin aina kerrallaan tiettyä vauhtia ja niitä kilometrivauhtia sitten lisätään ja kunnes sitten meno hyytyy. Joo, mullahan tässä tää talvi niin on mennyt silleen, että mulla on tullut hyvin vähän juoksua. Eikä ollut kaikenlaista vaivaa. Penikkavaivaa, plantaarivaskiittia. Sitten tuli viimeisimpänä toiseen jalkaan jotain epämääräistä jalkapöydän kipua. Ja sen takia on tehty paljon sitten korvaavaa harjoittelua. Ja elikkä lähinnä nyt kuntopyörää ja vesijuoksua ja korvaavista. Juoksumäärä on tosiaan jäänyt hyvin pieniksi tässä talven mittaan. Nyt sitten keväällä on kyllä päästy taas ihan hyvin juokseen. Mutta sen myötä niin on vähän sitten silleen kysymysmerkki, että mitkä ne nyt on ne alueet. Minkälaiset vauhdit löytyy niillä samoilla sykealueilla mitä aikaisemmin. Sitten siirrytään testipäivään, eli Kuortaneen urheiluopistolle. Ja tässähän sanottiin alussa, että vain hyvin kevyt verryttely siihen alle, eli ei nosteta niitä laktaattitasoja sitten jo valmiiksi ennen sitä varsinaista testiä. Tämmöisiä hyvin kevyitä avauksia, koordinaatioita, hölköttelyä tein tuohon alle. Ja sitten täytettiin tämmönen perustietolomake, taustatietolomake tähän alle. Eli pituutta, painoa, tietoja terveydentilasta, liikuntatottumuksia, muuta kartoitettiin. Nyt otetaan sitten ensimmäinen laktaattitesti, eli ikään kuin lepolaktaatti. Ehkä tässä vähän katsotaan myöskin sitä, että nostiko se verryttely tässä jo sitten valmiiksi niitä laktaattitasoja. Tässä lähdetään sitten ensimmäiselle kilometrille, eli tämä kevein kilometri. Lähdetään tässä nyt hölkötteleen. Siinä pystyy vielä kaverillekin hyvin juttelemaan tässä vauhissa. Muita juoksijoita testattavia lähdetään tässä vielä matkaan. On kivaa vielä. Tässä tullaan nyt sitten ensimmäiselle laktaattimittaukselle, eli 1 kilometri on nyt takana sitä kevyyttä ja otetaan ensimmäinen laktaattitesti. Tämähän siis menee silleen, että tuo testaaja määrää aina sykkeen, mitä pitää sen kilometrin login ajan. Sitten sitä nostetaan 15 pykälällä. Ainakin mun tapauksessa niin nostettiin ihan seuraavaan kilometriin sitten sitä sykettä. Eli ei pidetä tiettyä kilometrivauhtia, vaan tänne. Tiettyä sykettä. Ja painovalkoista. Seuraavaksi on sitten 170. Eli tässä tuo testaajan 175 seuraavan kilometrin sykkeeksi. Ja sehän tarkoittaa mun tapauksessa sitten jo
tuommoista vauhtikestävyys 2 vauhtia mennään jo aika reippaasti. Et sitten kun sitä ruvetaan pitämään kilometri, niin se alkaa jo 185. missä tuntuu. Nyt se ilmoitti sitten 185 seuraavan blogin sykkeeksi. Eli todennäköisesti mennään sinne maksimin puolelle. Mika, kierros! Sun numero oli K. Yes. Ja 185. Joo. Kävellä ei ole. Eli tässä mennään nyt toiseksi kovinta blokkia, eli tää nyt jäi sitten viimeiseksi täydeksi kilometriksi, minkä mä juoksin. Sitä Joo. viimeisestä blogista nyt ei sitten valitettavasti saatu videokuvaa. Sitten saat jo sitä niin kovaa kuin pääsit. Jossa se tuntui. Eli tästä kun lähdetään sitten sitä kovinta kilometriä juoksuun. Ja lappun mukaan ja sun numero oli. Ja sitten kaikki irti, mitä miehestä lähtee. Anniina tänne! Anna mennä kaikki irti, mitä miehestä lähtee. Kaikki irti! No ihan kaikkia mä en saanut tuossa irti. Ois tarjonnut jonkun jäniksen tuohon ihan loppuun juoksemaan. Peesissä olisi vetää sitten. Jonkun peesissä olisi voinut vetää sitten ihan limitille. Kiva testi. Mutta pääasiahan tässä nyt oli se, että testattiin nuo peruskestävyyden ja vauhtikestävyyden sykealueet ja niiden vauhdit. Nyt on perjantai, vappupäivä. Lähdettiin tenavien kanssa tänne mettään hengaileen. Viettää mukavaa päivää nyt kun on lämmin ilma, kuivaa. Ei oo ötökät vielä mehtässä ja näin, niin täällä on kiva oleskella kaikessa rauhassa ja puuhastella mitä mieleen tulee. Tuossa nyt lapset keksivät näköjään ruveta tekemään tuommoista majaa tonne puitten väliin. Tähän tosta vaan vähän littanempi tosta puolesta. Se on nyt vaan semmonen No niin, käydäänpä sitten läpi noita tuloksia. Eli siinä kävi ihan silleen, että vaikka siinä nyt aluksi varoiteltiin sitä, että ei kannata hirveästi lämmitellä siihen testiin, että se herkästi vaikuttaa niihin tuloksiin, niin ehkä mä sitten vähän lämmittelin liian kovasti siihen, koska siinä näkyy sitten semmoinen ilmiö, että mulla oli niinku se lepolaktaatti aika korkea, mikä otettiin niinku ennen sitä testiä. Ja sitten itse asiassa niin ensimmäiset 3 kilometriä testikilometriä, niin jokaisen näiden kilometrin jälkeen niin se laktaatti laski. Eli kun se pitäisi niin tietysti mennä toisinpäin, että kun vauhtia lisätään, niin laktaatti nousee, mutta siinä alussa sitä laktaattia näköjään oli sitten veressä. Toi sitten ihan niin PK-alueen, ainakin se alaosa, niin sen testaus meni vähän niin pieleen siinä. Ja sitten toiseksi, niin ihan niitä maksimeja mä en saanut sitä irti. Eli kun on tämmönen vähän pehmeä mies, niin ei sitten saa itsestä oikein kaikkia
kaikki otettua irti. Eli mä olisin tarvinnut siihen kyllä ilman muuta jonkun kaverin, mua kovemman kaverin, joka olisi juossut eellä siinä ihan lopussa, niin että mä olisin saanut tulla peesissä ja olisi pääty sitten ihan sinne limiteille, maksimiin. Et jonkun verran näet sitten vaikutti siihen tämän testin luotettavuuteen, mutta sitten hyvät uutiset, niin nämä alueet tai näiden niin PK, peruskestävyys ja vauhtikestävyysalueiden vauhit, niin ne oli käytännössä täysin samoja kuin reilu vuosi sitten, kun mä juoksin ton mattotestin. Eli täällä oli ihan vain tämmöisiä käytännössä sekunnin, 2 sekunnin eroja sitten näihin kilometrivauhteihin, mikä käytännössä ei tarkoita yhtään mitään, eli se tulee nyt jo ihan tämmöistä testitilanteesta johtuvia heittoja. Eli tämän perusteella niin mä itse asiassa on oikeinkin tyytyväinen näihin tuloksiin. Eli kun ajattelee, että juoksua tosiaan tässä talven mittaan on tullut noiden vaivojen takia hyvin vähän. Eli toki on siis reenattu, tehty korvaavaa harjoittelua paljon. Ja siinä mielessä niin kaikki treenit on kyllä tehty. Mutta että juoksua on tullut vähän, niin siihen nähden nämä tulokset, koska tämä testi tehtiin kuitenkin juoksemalla, niin se, että vauhit on käytännössä justiin samoja kuin reilu vuosi sitten mattotestissä, niin on niin oikein tyytyväinen näihin tuloksiin. Ja tämähän tarkoittaa käytännössä sitä, että mä oon paremmassa kunnossa kuin silloin vuosi sitten, koska nyt tässä kevään ja kesän mittaan sitten, kun saadaan kunnolla juoksua alle, niin mä luulen, että tää sitä myötä sitten kypsyy tää kunto ja päästään sitten reilusti yli noista vanhoista vauheista. Nyt jos sä siellä ajattelet, että mä oon liian vanha, mä oon liian huonokuntoinen, mä oon sitä ja tätä, mä en oo urheilija, että tuo testi ei oo niinkö mulle, niin mä sanon, että höpö. Tää on just sulle tää testi. Eli se, joka sitä eniten hyötyy, niin on nimenomaan ihan kuka tahansa kuntoilija. Urheilijat toki siis, ja huippu-urheilijat, niin hän käyttää tätä testiä paljon. Eli ne seuraa sitä oman kunnon kehitystä vuosittain. Saattavat käydä 2-3 kertaa tekemässä mattotestiä. Ja se on heille tietysti tärkeää, mutta mun mielestäni kaikista eniten tuosta testistä hyötyy nimenomaan kuka tahansa tavan kuntoilija. Eli nythän siis kellot arvioi meille tietysti erilaiset sykealueet ja netissä on kaikenlaisia laskukaavoja, millä pystyy arvioimaan, mitkä ne sykealueet on. Mutta nehän on siis tämmöisiä perustuvat jonkunlaisiin väestön keskiarvoihin.
Eli ne toteutuu isoilla massoilla. Eikä ne ole niin todennäköisiä sykealueita, mitkä vaikka tietyn sukupuolen, tietyn ikäisellä ihmisellä on. Ne keskimäärin toteutuu, joo. Mutta sykealueet on niin yksilöllisiä, vaihtelee niin paljon, että jos me luotetaan kellon antamiin tai johonkin laskukaavan antamiin sykealueisiin, niin eihän me voida olla varma. Me ei voi olla ollenkaan varma, että päteekö se mun kohdalla. Jos se heittää se syke sitten todellisuudessa vaikka 10 lyönnillä johonkin suuntaan, niin se voi tarkoittaa jo sitä, että ollaan esimerkiksi peruskestävyysalueen sijasta vauhtikestävyysalueella tai päinvastoin. Ja silloinhan me ei tehdä ollenkaan sitä harjoitusta, mitä me kuvitellaan tekevämme. Eli jos sä nyt oot tämmönen kuntoilija, joka vaikka tekee 2 tai 3, 4 harjoitusta viikossa, niin se, että sä käyt testauttamassa sun sykealueet ja sen jälkeen sä tiedät, että kun sä lähdet peruskestävyyslenkille, että sä teet oikeasti peruskestävyyttä, tai kun sä lähdet vauhtikestävyystreeniä tekemään, niin sä tiedät, että sä teet sitä, niin sähän saat niitä sun harjoituksista aivan älyttömän paljon enemmän irti. Ja aikaa säästyy ja vaivaa säästyy samalla työmäärällä. Saavutat paljon paremman kuntotason. Eli jos sä sillä vähänkään mietit, että kannattaisiko mun mennä tommoseen testiin, niin ilman muuta. Ei muuta kuin testailen. Tuollakin nyt oli vanhoja pappoja mukana ja perheen äitejä ja ihan kaikenlaisia, ketä tahansa tavallisia ihmisiä. Kolmen viikon päästä on Nuts Karhunkierroksen polkukisat. Ja siellä mä juoksen ton 100-mailisen, eli 166 kilsan kisan. Ja sieltä tehdään sitten taas videota. En tiedä vielä, tuleeko 2 videota, mutta 1 nyt ainakin. Kiitos kun katsoit videon. Palataan taas aiheeseen.